Hei taas, on BQB täällä ja tänään ollaan tier-listan paessa ja mä itse lisäsin tänne en tiedä kautta en muista kautta en oo pelannut. Mitä tää on laittanut? En oo pelannut jaakaan. Tänne koeillut jotain ihan omaansa. Voi heetti se jessas, ottakaa. No niin, toivottavasti. No niin on sitä. Mut koetaan toi. No niin, nyt se on oikein. Mites mä pääsen pois? No niin, en tiedä, en muista, en oo pelannut tarpeeksi. Ja sinne kuuluu joku Donkey Kong, JE, Super Mario Wonder, Super Mario Color Black, Super Paper Mario nimenä, Mario Sunshine, Super Mario Maker 2, ennään nimen Mario Maker, 1 Super Mario Odyssey, Super Mario 2, Super Mario Galaxy 2, en tiedä nimeä, Super Luigi, Super Mario 2, tai oon mä sitä pelannut, mutta en oo tarpeeksi. Super Mario 3D World. Mulla on se Nintendo-versio, se on täällä, mutta toi Wii U-versio. Sitten on Super Mario 3D Landi, Paper Mario, sitten Ville Super Mario Bros. Ville jatko-osa ja sitten Paper Mario, mikä Origami King. Joten aloitetaan. Mites en mä saa tätä ylemmäksi. Ensimmäisenä Donkey Kong. Se on yksi näistä klassisista mä en osaa puhua Mario-peleistä. Se on ok. Sitä on muuten näin pieni. Sitten on Mario-kinen. Onko mä laittanut tosta noin Wii U, eikä noin versiota? Odottakaa hetkinen. En ollut sitä jo tässä listassa, niin sovitaan, että tää on Nintendo-versio siitä. Koska täällä ei ole Nintendo-versio tästä ja mä oon pelannut Nintendolla sitä. Niin, joo. Sitten on tämä Super Mario Deluxe. Se on Nintendo Switchille. Taisi jopa olla ensimmäinen peli, mitä meillä oli Nintendo Switchille. Se on PS Mario-peli. Ja Mario-peli on hyvä peli. Joten se menee hyvää. Täällä näin. Nyt on se Nintendo-versio, koska täällä ei ollut sitä. Ainakaan itse en pongannut. Toi on kyllä hyvä peli. Se oli meidän toinen Mario-peli. On Donkey Kong sitä huonompi. Se menee OK ykköseksi. Mikäs on seuraava? Tää on yksi mun lemppari Mario-peleistä, mitä mä oon ikinä pelannut. Kun meillä on ollut varmaan koko mun elämän. En oo varma kuinka pitkään. Ja meillä on tää peli. Niin totta kai mä oon nyt heidän jästäs pelannut sitä.
siitä jos mä jaksan laittaa, niin voi tulla kova tähän näytölle. Mutta jos ehkä tulee NYT nyt. Siinä on kova, kun se oli siinä meidän pappihylly, mikä ikinä onkaan. Se ei ole loistava, se on ei. Eikö täällä on loistava? No mä nostan teet kahta. Tai Donkey. Mä en osaa puhua. Super Mario perustaan tohon DS:lle. Sitä mä en oo ikinä pelannut läpi. Se on hyvä peli. Siihen asti mä oon pelannut Sooko, mutta mä haluun no niin. Hetki kestas. Sitten tämä. Tää on yksi pojasta peleistä ja siinä on se kaveri. No vierekkäin siinä niin. Mä en kauheasti tuosta Bowser Freesta. Sitä mä en kauheasti pelaile. Mutta mä just oon ottanut uudelleen pelata tän Super Mario 3D Worldin. Ja se on hyvä peli. Sinne niin. Niin se on lästiede, mutta se ei ole edes. Super Mario 3. Se on peli, mitä mä oon näistä toiseksi vähiten pelannut. Ja pääsin, meillä on Nessi, mutta siinä ohjaimessa on 4 näppäintä, joten se ei ole PS-Nessi. Ja sitten siihen ei laiteta mitään peliä, vaan siellä on niinku tietyt pelit, mitä siellä voi pelata ja ne on siinä koneessa koko ajan. Siihen tulee näytölle kuva, että jos mä jaksan laittaa, millainen se ohjain on ja sitten mikä se tausta on. Tai semmonen kuvake. Se on kyllä hyvä peli. Se menee... Kumpi? En teille kommentteihin. Okei. En teille kommentteihin. Sitten Super Mario Bros. 1. Se on näistä, mitä mä oon vähiten ainakaan todennäköisesti. Se ei oo mikään pajaspeli, mutta on se Donkey Kongin peli. On Donkey Kongin kyllä hyvä peli. Ainut Mario Galaxysta, mitä mä oon pelannut ja pelasin eilen päivänä tyyli ekaa kertaa. Oon mä ennenkin pelannut, mutta en mä tajunnut mitä siinä kuuluu tehdä. Hyvä peli. Mä en tiedä, tekin ootte saattanut kuulla, kun on 1,5 tunnin top 50 Mario-biisit. Pelaa tota ja laittaa sen soimaan. Mario-biisit vaan pyörii päässä ja saa pelaa Mario. Se sopii kaikkiin peleihin todennäköisesti. Tän kanssa mä vaan kuuntelin sen. Se on hyvä siihen asti, mitä mä oon pelannut. Mä en oo pelannut sitä Apex. Mutta Apex, että se tulee tänne listalle. Mä en oo pelannut sitä Apex, sen takia menee tuohon noin. Muuten menikö ehkä ykkönen. Otan puhelimelle. Näitä. Se on hyvä Mario-peli. Mä en oo pelannut sitä pitkään aikaan. Se menee tohon noin. Tässä on mun tielistä. OKTC, Donkey Kong, Mario Bros. 1, Super Mario Bros. Ja Super Mario Bros. Sitten toi puhelinpeli, en muista nimeä, Super Mario Galaxy. Ja ensimmäinen ja puhelinmeinen lentää. Super Mario Bros. Nintendolla, mutta tässä se on Wiille, eikä Wii Ulle. Super Mario 3. Super Mario Deluxe, Super Mario 3 World, ja sitten Bowser Fury. Ja ykkösenä on Super Mario Bros. Wii. Meillä on ollut Wii niin pitkään, että sen takia.
Ja otetaan vielä tähän joku toinen. Tässä on vielä toinen. Tästä kestää vähän pidempään, koska ne on pealleet 2-3 heinäkuuhun asti, niin kuin tuossa lukee. Heinäkuun 23. Koska se on jo uusin, mitä tuolta löytyy. Aloitetaan heti. Ja odottakaa hetkinen. No niin, jatketaan nyt. Tässä on Preavlerit ei oo ollut. En muista millaista oli pelata. Ja ensimmäisenä sieltä Gossipit. Gossipit. Ylös. Gossipit, mulla oli mun vanha käyttäjä, jossa oli mitä mä oon pelannut eniten. Gossipit oli mulla sillä ja kaikilla muillakin käyttäjillä. Toi on persee. Barley. Se riippuu vähän mapista. Tai niinku tapahtumasta. Niin kuin suomenkielisesti sanoa. On se mun mielestä Gossipittiä parempi. Joo, näin. Ja nyt mä otin Nanista kiinni. Ja mä oon kyllä Billekääntäjä pelannut. Ja Bellellä mä en muista. Kyllä Bibiäkään. Wow. Se on hyvä. A. O. B. Peakki. Jos katsottaisiin millaiset skinit niillä on, niin se menisi äähän. Se menisi O. Ö:hön. Sillä niin se menisi äähän, koska sillä on vain yksi hieno skini. Yksi hieno skini. Se on ihan se. Ei oo mikään yllätti, eikä mikään leppäi. Muuten tästä Mariasta äskeisestä, niin käykää katso Zonevedeus video, mikä tän nimi nyt onkaan. Testataan ottaa Mario peliä. Ja mä tein tätä peliä itselleni. Näyttää kivalta. Caroli. Mä vedän näin nyt äkkiä, koska näitä on paljon. Joo. Kaivostelijainen ihan asupea ja nopea. Heittää pitkälle. Menee boneteen. Colti. Se on nopea myös. Menee tuohon boneteen. Ei menee se kyllä hyvin. Ane aaksi. Daele. Hei, tehdään nyt semmonen juttu, kun näitä on niin paljon. Ja tää video olisi yli 20 minuuttia. Niin mä teen kakkososan, missä mä jatkan tämän loppuun. Nähdään siellä. Muista tykätä ja tilata. Se on hepulis, hei!